Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Mikä olisikaan se joulusempi soitin kuin kulkuset? Kulkusten arvellaan olevan aasialaista alkuperää, ja Euroopassa niitä on alettu käyttämään musiikissa keskiältä lähtien. Ja mulla on tässä nyt kahdet erilaiset kulkuset, eli koulussa monesti on tämmöisiä käteen sopivia malleja. Ja orkestereissa sitten monesti on tämmönen vähän pitkulaisempi. Ja semmoinen vinkki näiden pitkulaisten kulkusten soittamiseen, että sitä kannattaa pitää tällä lailla alaspäin ja sitten täällä toisella kädellä lyödä tähän toiseen käteen, jolloin sä saat tarkan iskun. Voit tätä tietenkin soittaa myös ihan heiluttamalla. Ja tää kulkusen ääni on hyvä tunnistaa ihan senkin takia, että nyt jouluaattona saattaa kuulua tonttujen lakeista sellaista kulkusen ääntä. Eli hyvää joulua kaikille. Nähdään ensi vuonna taas. Tuomaksen musanurkkaa.